Seuraavaksi käymme käsiksi niin sanottuihin tavallisiin dihybriditehtäviin. Ja dihybridi tarkoittaa sitä, että seurataan kahden eri geenin periytymistä samanaikaisesti. Me olemme monohybriditehtäviä ratkaistessamme itse asiassa päässeet jo varsin paljon jäljille tähän seuraavaan tehtävätyyppiin. Ja mä käynkin nyt tähän asiaan siten, että mä ratkaisen ensin kaksi erilaista monohybriditehtävää, tai oikeastaan kaksi samanlaista monohybriditehtävää erikseen. Ja sen jälkeen tietyllä tavalla niin kuin paperin säästämiseksi mä ratkaisen ne tehtävät yhtä aikaa. Tämä on juju näissä tavallisissa dihybriditehtävissä. Ajan ja tilan säästämiseksi mä hiukan tässä oion, mutta leikitäänpä, että meillä olisi nyt tarkastelussa koirat ja koiralla olisi korvan muotoon vaikuttava geeni iso L, joka aiheuttaisi vaikkapa pystykorvaisuuden. Ja sitten olisi tällainen pikku L alleeli, joka aiheuttaisi luppakorvaisuuden. Ja kysymys olisi nyt tällainen, että millaisia jälkeläisiä syntyy, kun heterozygoottinen koira risteytetään resessiivisen homozygootin kanssa? Heterozygootti genotyyppi, sehän on iso L pikku L, ja resessiivinen homozygootti on pikku L pikku L. Kun selvitämme täältä sukupuolisoluja, havaitsemme, että heterozygootilta tulee kahdenlaisia, sekä iso L-sukusoluja että pikku L-sukusoluja, ja resessiiviseltä homozygootilta tulee pelkästään pikku L-sukusoluja. Virittelemme tänne risteytystaulukon toiselle akselille toisen yksilön sukusolutyypit ja toiselle akselille sitten tuon toisen, ja syntyy kahdenlaisia jälkeläisiä. Puolet jälkeläisistä on toisen vanhemman näköisiä ja puolet on sitten tämän toisen vanhemman näköisiä. Niissä on ihan samat genotyypitkin. Ajatellaanpa seuraavaksi, että meillä olisi koiran äänen käyttöön vaikuttava geeni niin, että meillä olisi alleeli iso V, joka aiheuttaisi vaikka sen, että koira haukkuu. Ja sitten olisi tällainen alleeli pikku V, joka aiheuttaisi sen, että koiralla on tapana vikistä. Ja jälleen tehtävä olisi muotoiltu aivan niin kuin edellinenkin kohta. Millaisia jälkeläisiä syntyy, kun heterozygootti yksilö risteytetään resessiivisen homozygootin kanssa? Ja kirjainmerkintänähän tämä olisi iso V pikku V, joka on kiksailemassa pikku v yksilön kanssa. Ja taas syntyy heterozygootilta tietenkin kahdenlaisia sukusoluja, ja resessiivinen homozygootti tuottaa vain pikku v sukusoluja. Ja nämä, kun pannaan risteytystaulukkoon, niin riittää, että toiselta yksilöltä pannaan vain yhteen kertaan tuo alleeli, ja tältä, joka tuottaa kahdenlaisia, niin niitä pannaan sinne kaksin kappalein. Ja näin syntyy jälkeläisjakautuma, jossa joka toinen jälkeläinen on tällainen heterozygoottinen ja joka toinen jälkeläinen on resessiivinen homozygootti. Tässä siis joka toinen olisi haukkuva, joka toinen olisi vikisevä näistä jälkeläisistä. Tämä oli nyt johdanto-osa. Ratkaisin tässä kaksi tällaista perinjuurin yksinkertaista monohybriditehtävää. Ja me teemme tässä taivalta ymmärtääksemme, mitä ovat tavalliset dihybriditehtävät. Ja sen me nyt seuraavaksi sitten selvitämme näiden äskeisten tehtävien kanssa. Voimme nyt ajatella niin, että meillä on nämä kaksi geeniä, jotka vaikuttavat tuolla äsken mainituilla tavoilla. Iso L oli pystykorvaisuutta, pikku L luppa. Vastaavasti iso V on haukkuvuus ja pikku V aiheuttaa vikinää. Ja nyt tehtävä muotoillaankin siten,
että millaisia ovat jälkeläiset, kun molempien geenien suhteen heterozygoottinen yksilö risteytyy molempien geenien suhteen resessiivisen homozygootin kanssa. Ja tämä on nyt niin kuin sanallisesti aika pelottavan näköinen, mutta itse asiassa ilmiö maailman kannalta tämä on ihan simppeli juttu. Kirjoitan sen nyt vielä tänne, risteytyy molempien geenien suhteen. Tämä on tämmöinen kätevä tapa ilmaista tämä asia resessiivisen homozygootin kanssa. Molempien geenien suhteen heterozygoottinen yksilö risteytyy molempien geenien suhteen resessiivisen homozygootin kanssa. Tämä kirjainmerkintänä tarkoittaa sitä, että risteytetään tällainen iso L, pikku L, iso V, pikku V sellaisen yksilön kanssa, jolla nämä molemmat geenit ovat pelkkinä pieninä kirjaimina. Tässä tulee nyt esille risteytystehtävien keskeinen merkintätapa, päähänpinttymä, että aina saman geenin alleelit merkitään rinnakkain. Ja sitten vielä heterozygoottisessa yksilössä isokirjain aina ensin. Tämä on siis oikea merkintätapa. Ei voida merkitä vaikkapa iso L, pikku V, pikku L, pikku V, toi olisi väärin. Samaten olisi väärin merkitä iso L, pikku V. Ja vaikka iso V, pikku L. Aina pannaan saman geenin alleelit rinnakkain. Silloin siitä on helppo ihan otsallaankin nähdä, että missä oikein mennään. Mutta nyt, kun ajattelemme näitä kahta yksilöä, niin jälkeläistyyppien päättelemisessä täytyy tietenkin saada selville, millaisia sukusoluja nämä oikein tuottavat. Ja aloitetaan vaikka tästä resessiivisestä homozygootista. Siellä on jokin vastinkromosomipari tuolla koiran solussa, jossa on tämä koirvan muotoon vaikuttava geeni. Ja nyt kummassakin vastinkromosomissa on tuo pikku L-alleeli tällä resessiivisellä homozygootilla. Samaten siellä on jokin vastinkromosomipari, jossa on jossakin paikka eli lokus, jossa sijaitsee äänenkäyttöön vaikuttava geeni, ja kummassakin vastinkromosomissa on tuo pikku V-alleeli, joka aiheuttaa vikisemistä. Nyt kun täällä tuotetaan sukupuolisoluja, niin nämä vastinkromosomit erkaantuvat toisistaan, ja syntyviin sukusoluihin pääsee aina yksi kappale kutakin vastinkromosomia. Täällä syntyy siis vain sellaisia sukupuolisoluja, joihin tulee kummastakin geenistä resessiivinen versio. Kaikki sukusolut ovat tyyppiä pikku L, pikku V. Tämä lienee kohtalaisen tällainen selvä asetelma. Kun ajatellaan nyt sitten tätä sukupuolisolujen tuotantoa, niin siellä on aikamoinen huiske. Leikitäänpä, että tässä on koira. Etutassu, massu, takajalka, tuolla on kinnernivel, taitaa tulla enemmän kyllä pupujussi tästä näin. Tuolla koiran häntä ja tuolta takajalkojen välistä, niin sieltä pullistuu kellit, eli siittiörauhaset. Ja nyt tuolla saatetaan yhden vuorokauden aikana tuottaa 4 miljoonaa siittiötä. Ja kuten myöhemmin tulet oppimaan, 4 miljoonan siittiön tuottaminen tarkoittaa noin 1 000 000 tällaista meiosia. No niissä meioseissa nämä vastinkromosomiparit aina asettuvat parijonoon. Ja niiden kohtalo siellä sitten on jakautua. No ajatellaanpa nyt, että tämä genotyyppi samaan tyyliin kuin tämäkin, niin siellä sukupuolirauhasissa alkaa hääriä
meiottisesti. Siellä on eräs vastin kromosomipari, jossa on tuo korvamuotoon vaikuttava geeni, ja eräs toinen vastin kromosomipari, jossa on sitten haukkuvuuteen vaikuttava geeni. Ja nyt heterotsygoottisella yksilöllä siellä on kaksi erilaista geeniversiota. Tässä parijonotustilanteessa tähän kuvaan olen merkinnyt asetelman, jossa vasemmalle puolelle tulee nämä vastinkromosomit, joissa on dominoivat geeniversiot, ja silloin syntyy iso L, iso V sukupuolisoluja, ja toisaalta syntyy pikku L, pikku V sukupuolisoluja. Kun näitä parijonotuksia kuitenkin tapahtuu tuolla valtavat määrät, niin nämä päällekkäin jonottavat vastinkromosomiparit viisveisaavat siitä, mitä naapuri vastinkromosomiparissa tapahtuu. Ja näin ollen täällä aivan yhtä usein käykin niin, että vaikka tässä toisessa vastinkromosomiparissa dominoiva alleeli on vasemmalla, niin tähän toiseen vastinkromosomipariin kiinnittyneet alleelit jonottavatkin näin päin, että vasemmalla onkin resessiivinen alleeli. Hähä! Ja kun tämä parijonotus nyt sitten viedään loppuun saakka, niin siellä syntyykin tällaisia sukusoluja, joissa on aina dominoivan geeniversion kaverina resessiivinen geeniversio. Ja nyt nämä molemmat parijonotuksen tavat ovat tällä heterotsygoottisella yksilöllä aivan yhtä mahdollisia. Eli kun tuolla kiveksissä parijonotetaan tai naaraan munarauhasissa, niin siellä syntyykin näitä neljää erilaista sukupuolisolutyyppiä kaikkia yhtä paljon. Tämmöiseltä molempien geenien suhteen heterotsygoottiselta kaverilta. Ja nyt me virittelemme nämä tässä saadut sukupuolisolutyypit taas ihan tuttuun perinteiseen tyyliimme risteytystaulukkoon. Siirretään jälleen vähän kameraa. Ja taulukosta tulee tämän näköinen. Toisella akselilla on siltä resessiiviseltä homotsygootilta tuleva ainoa sukupuolisolutyyppi. Ja toiselle akselille tulevat nämä neljä sukupuolisolutyyppiä, jotka äsken saatiin irtoamaan tuolta toiselta yksilöltä. Ja jälleen tässä hedelmöityksen kilpajuoksussa hetken ryvettyään nämä sukupuolisolut tuottavat genotyyppejä, jotka näkyvät tässä. Siellä syntyy siis neljänlaisia jälkeläisiä, ja jokainen näistä genotyypeistä on aivan yhtä yleinen. Tässä voi tietysti miettiä myös, että mitkä ovat näiden jälkeläisten fenotyypit, ja nehän täältä on helppo päätellä. Tuossa on pystykorvainen haukkuja, pysthauk. Tämä täällä on luppakorvainen vikisiä, lupvik. Tämä tässä on pystykorvainen vikisiä, pystvik. Ja tämä täällä on luppakorvainen haukkuja, luppahaukku. Jälkeläisten lukusuhteet siis ovat tällaisessa tehtävässä tyypillisesti yhden suhde yhteen. Neljä erilaista jälkeläistä kaikkia yhtä paljon. Nyt on hyvä suorittaa pieni retrospektaakkeli, eli vilkaista vähän, että mikä se oli tämä tehtävän lähtötilanne. Siellähän me ratkaisimme nämä kaksi tehtävää erikseen. Ja niissä kummassakin syntyi kahdenlaisia erilaisia jälkeläisiä. Toisin sanoen, kun me tässä vähän ahnehdimme ja ratkaisimme nämä tehtävät simsalabim ihan yhtä aikaa, niin on jotenkin aika luontevaa, että no niitä syntyy nyt sitten neljä erilaista jälkeläistyyppiä, jos kerran erikseen kummastakin syntyi kahta erilaista jälkeläistyyppiä. Tämän dihybriditehtävien niin kuin perusmallin
löydät sieltä verkkomateriaaleista. Siellä on sellainen tiedosto, jonka otsikkona on tässä monohybriditehtävä virtuoosille sopiva tapa siirtyä dihybriditehtävien ihme maailmaan. Joku tämän tyylinen hillitön tiedoston nimi. Yritä kestää. Dominoiva alleeli iso S aiheuttaa stringin ohuen alushousujen takaosan. Resessiivinen alleeli pikku S aiheuttaa bokserimaisuuden. Dominoiva alleeli iso K aiheuttaa yksivärisyyden ja resessiivinen alleeli pikku K kirjavuuden. Millaisia jälkeläisiä saavat molempien geenien suhteen heterozygoottinen ja molempien geenien suhteen resessiivinen homozygootti? Tämä tehtävä on nyt tarkalleen samanmuotoinen kuin edellinenkin johdantotehtävä, mutta tietyn semmoisen rutiinin ja turvallisuuden tunteen luomiseksi, niin me ratkaisemme nyt toisen samanlaisen. Täällä siis molempien geenien suhteen heterozygoottinen yksilö on, tai kannattaa lähteä liikkeelle nyt siitä, että ensin panemme näkyviin alleelimerkinnät. Ja tuossa todettiin, että iso S aiheuttaa stringin ja pikku S aiheuttaa bokserit. Sitten iso K aiheuttaa yksivärisyyden ja pikku K puolestaan kirjavuuden. Ja sen jälkeen sitten perehdymme näihin genotyyppeihin. Eli toinen vanhemmista on molempien geenien suhteen heterozygoottinen. Se tarkoittaa siis, että siellä on iso S, pikku S, iso K, pikku K yksilö. Ja toinen vanhempi on kummankin geenin suhteen resessiivinen homozygootti, eli pikku S, pikku S, pikku K yksilö. No, sukupuolisolujen tuotanto täällä tapahtuu jälleen siten, että tällä pikku S, pikku K yksilöllä on jokin vastinkromosomipari, jossa ovat nämä bokseri- ja string-ominaisuuksiin vaikuttavat geenit, ja jokin toinen vastinkromosomipari, jossa on tuo värigeeni. Ja vaikka nämä jonottaisivat, miten nämä mainitut vastinkromosomit, niin tuloksena voi olla ainoastaan pikku S, pikku K tyylisiä sukusoluja. Siellä ei muita alleeleita kerta kaikkiaan esiinny. Sen sijaan tämä molempien geenien suhteen heterozygoottinen yksilö niin tuottaa sukupuolisoluja kahdella yhtä yleisellä parijonotustavalla. Tähän ylempään vastinkromosomipariin voimme panna vaikka tämän string- ja bokseri-geenin. Ja nyt tämän toisen vastinkromosomiparin osalta voi olla niin, että täällä on dominoiva alleeli samalla puolella kuin tässä string-geenissäkin. Ja silloin sen kaveriksi toiselle puolelle tulee sitten nämä resessiiviset alleelit. Mutta aivan yhtä yleisesti tämä parijonotus voi tapahtua tai tapahtuu siten, että täällä tuleekin aina dominoivan geeniversion kaveriksi resessiivinen geeniversio. Kun tätä sitten tästä ryhdymme ruotimaan, niin havaitsemme, että hahaa, siellä syntyy nyt näiden kummankin jonotuksen tuloksena neljänlaisia erilaisia sukusoluja. On iso S, iso K sukusoluja, pikku S, pikku K sukusoluja, iso S, pikku K ja pikku S, iso K sukusoluja. Ja kaikki nämä neljä sukusolutyyppiä on yhtä yleisiä. Seuraavaksi virittelemme risteytystaulukon, jonne tulee toisen vanhemman sukupuolisolut, pikku S ja pikku K. Ja toiselle akselille toiselta vanhemmalta nämä äsken mainitut. Ja sitten ryhdytään ruotimaan, että minkälaisia ovat nämä jälkeläisten genotyypit, kun nämä uljaat prinssit valkeinen ratsuineen tulevat näiden prinsessoiden luo. Ja sieltähän syntyy kaikkia mahdollisia
näitä genotyyppivaihtoehtoja, tuo oli nyt pikku S, täällä meinaa aina mennä sekaisin. Perin juurin helposti, varsinkin näin kun puhuu samaan aikaan kun kirjoittaa, niin tässä on kyllä ihan hillitön tämä huolimattomuusvirheiden vaara. Ja se on myöskin sinulla sitten kun kokeissa vastaat, että näitä kannattaa hyvin tarkkaan tsekata. No siinä on genotyypit ja täältä voimme preparoida esille myös niiden fenotyypit, siis sen miltä yksilöt näyttävät. Ja tuo on nyt sitten ihan selvästi stringi ja yksivärinen, koska kummastakin geenistä on tuo dominoiva geeniversio näkyvillä, string ja yksivärinen. Täällä on kummastakin geenistä pelkkiä resessiivisiä versioita, eli kyseessä on bokseri ja kirjava. Seuraavassa on kyseessä stringi, mutta tämän stringiyden kaverina on sitten kirjavuus. Ja täällä vastaavasti on kyseessä bokseri, jonka kaverina onkin sitten yksivärisyys. Näin, 4 erilaista genotyyppiä ja 4 erilaista fenotyyppiäkin sieltä tuli. Millaisia jälkeläisiä nämä siis saavat? Seuraavaksi pitäisi sitten vaan laittaa, että vastaus syntyy näitä 4 jälkeläistyyppiä. Ja kaikki ne ovat sitten yhtä yleisiä. Ajan säästämiseksi mä en sitä nyt kirjoita tänne, mutta muista sinä aina tehtävän loppuun panna vastaus. Kahdessa edellisessä tehtävässä saimme jälkeläisjakautuman, jossa syntyi 4 erilaista jälkeläistyyppiä ja kaikkia yhtä paljon. Sitä voidaan merkitä näin, 1:1:1:1. Tällainen jälkeläisjakautuma on vähän niin kuin puhelinnumero, jonka pitäisi ruveta soittamaan teidän päässänne, että jaha, tässä täytyy olla kysymyksessä tällainen risteytys, jossa 2 geenin suhteen heterozygoottinen yksilö risteytyy 2 geenin suhteen resessiivisen homozygootin kanssa siten, että geeni A on jossakin vastinkromosomissa ja tuo geeni B on jossain toisessa vastinkromosomissa. Näissä risteytystehtävissä on joitakin puhelinnumeroon verrattavia lukusuhteita, jotka pitäisi opetella sillain hoksaamaan. Ja nyt tulee näistä lukusuhteista osa 2. Käytämme hyväksemme tuota string- ja boxer-alushousujen maailmaan kytkeytynyttä tehtäväämme niin, että otetaan samat alleelit tässä esille kuin edelläkin. Meillä on siis dominoiva alleeli iso S, joka aiheuttaa stringit, resessiivinen alleeli pikku S, joka aiheuttaa bokserit, iso K aiheuttaa yksivärisyyden ja pikku K kirjavuuden. Ja nyt kysymys on tällainen. Millaisia jälkeläisiä ja missä lukusuhteessa syntyy 2 kummankin geenin suhteen heterozygoottisen yksilön risteytyessä? Yksilö, joka on kummankin geenin suhteen heterozygoottinen, on muotoa iso S pikku S, iso K pikku K. Ja 2 tällaista yksilöä tässä tehtävässä pitäisi nyt laittaa sitten pussauskoppiin. Näin se tapahtuu. Seuraavaksi tulee tietenkin yrittää pähkäillä, ja minkälaisia sukupuolisoluja nämä tuottavat. Me olemme tähän asti selvittäneet tätä sukupuolisolutuotantoa aina piirtämällä näkyviin nämä vastinkromosomit, jotka täällä parion ottavat niin, että täällä on aina toisessa vastinkromosomin parissa toisen geenin alleelit ja toisessa vastinkromosomin parissa toisen geenin alleelit. Ja tässä olemme todenneet, että tämä alempi kromosomipari 5 veisaa siitä, miten päin nuo ylemmät alleelit ovat. Ja näin täällä syntyy aina 4 sukupuolisoluja, kaikkia yhtä paljon näitä. Tässä kummaltakin erikseen laitetaan tänne nyt nämä näkyviin hienosti. Tässä on siis tämä älyllinen tausta siihen, että sieltä juuri näitä 4 erilaista sukupuolisolutyyppiä tulee ja kaikkia yhtä paljon.
No kun meillä nämä hengen asiat ovat nyt hyvin järjestyksessä ja me ymmärrämme sen, että miten tämä oikein tapahtuu, niin mä voin paljastaa sinulle, että nämä syntyvät sukupuolisolut tyypit saa mistä tahansa tämmöisestä genotyypistä selville myöskin ihan hirveän simppelisti. Ja käytetään nyt esimerkkinä tätä genotyyppiä. Genotyyppi on siis iso S, pikku S, iso K, pikku K. Ja ne syntyvät sukupuolisolut tyypit voidaan täältä preparoida, hienoa sanaa käyttääkseni, niin, että vedetään nuoli tästä isosta S:stä tuohon isoon K:hon. Siitä tulee yksi sukupuolisolutyyppi. Mä laitan ne nyt itse asiassa suoraan tänne taulukkoon. Ja no enpäs laitakaan, pannaan ne kohta. Ja sen jälkeen pannaan ne tähän näkyviin, siis tulee iso S, iso K. Sen jälkeen vedetään siitä samasta S:stä nuoli tuohon toiseen K-geenin alleeliin ja silloin saadaan iso K pikku K, iso S pikku K sukusolu. Sitten käydään tämän pikku S alleelin kimppuun, sieltä nuoli tuohon isoon K:hon, jolloin syntyy pikku S iso K. Ja tästä pikku S:stä nuoli tuonne pikku K:hon, jolloin saadaan tämä neljäskin sukupuolisolutyyppi selville. Että näin näppärästi nämä neljä sukupuolisolutyyppiä tuolta irtoaa. Ja tietysti monessa liemessä keitetty kehäkettu, niin kuin minä ja sinä sitten, kun oikein hyvin osaat nämä hommat, niin suoraan tuosta pystyt ne niin kuin lasauttamaan risteytystaulukkoon. Tätä kummaltakin tulee nyt neljä erilaista sukupuolisolutyyppiä. Ja sehän enteilee nyt ihan hirveän massiivista risteytystaulukkoa. Tänne tulee nimittäin kummallekin risteytystaulun akselille nyt nuo neljä sukupuolisolutyyppiä. Ja niiden ympärille kannattaa nyt varata hieman tilaa, jotta tässä pysyy sitten itse jotenkin järjissään. Varsinkin näissä suurissa risteytystaulukoissa on se vaara, että tulee tehtyä huolimattomuusvirheitä ja siinä sitten menee ihan turhan takia pisteitä. Pisteet ovat elämän tärkein sisältö tietenkin. No täällä on nyt neljä sukupuolisolutyyppiä kummallakin akselilla ja sitten vaan ruvetaan täältä kauheasti vääntämään, että no minkälaisia yhdistelmiä tänne syntyy mihinkin risteytystaulukon kohtaan. Ja niitähän nyt syntyy sitten niin vietävästi, että tässä tämmöinen tavallisen maanmatoishenkilön tietojen käpistelytaito jo on aivan koetuksella. Mutta katsotaan. Aikaakin tähän kuluu ihan hirveät määrät, mutta eiköhän tästä selvitä. Iso S, pikku S, iso K, pikku K, aina se iso alleeli, dominoiva alleeli ensin, jos on heterozygoottisesta yksilöstä kysymys. Tuonne tulee iso K, pikku K, ja tänne reunimmaiseksi tulee jälleen tommonen heterozygootti, tuohon tulee tommonen kaveri, tänne tulee tämmöinen. Ja tänne tulee pikku S, pikku S, pikku K, pikku K. Käsialassa ei ole kehumista, mutta tämä älyllinen sisältö tässä nyt alkaa paljastua. Taulukossa esiintyy nyt peräti 16 genotyyppiä. Ja seuraavaksi täytyisi sitten selvittää näitä lukusuhdeasioita. Ja se tapahtuu seuraavalla tekniikalla. Otat käteesi kynän ja katsot kaikki ne yksilöt, joilla on dominoivaa ilmiasua tuottava genotyyppi kummastakin geenistä. Ja niiden alle vedät yhden viivan. Ja tässä on iso S, iso S, iso K, iso K. Sillä on ainakin yhtenä kappaleena dominoiva alleeli kummastakin geenistä. Tämä siis tuottaa yksilön, joka on stringi ja yksivärinen. Tuossa on stringi ja yksivärinen. Tuossa on string ja yksivärinen. Tuolla on string ja yksivärinen. Tässä kohdassa on string ja yksivärinen. Tuolla on string ja yksivärinen.
Onko vielä jossakin? Tuossa näyttäisi olevan string ja yksi värinen. Tuolla näyttäisi olevan string ja yksi värinen. Tuossa näyttäisi olevan string ja yksi värinen. Niitä pitäisi olla 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Olen mä pysynyt tässä näköjään aika johdonmukaisena. No seuraavaksi katsotaan sellaiset yksilöt, jotka ovat stringejä, mutta kirjavia esimerkiksi. Ja niiden alle pannaan kaksi viivaa. Stringit ja kirjavat. Tuossa on sellainen stringi ja kirjava. Tuossa on sellainen stringi ja kirjava. Tuolla on sellainen. Niitä on 3 kappaletta. Seuraavaksi katsotaan tämän peilikuva, joka on bokseri ja yksivärinen. Ja tuosta löytyy bokseri ja yksivärinen siihen 3 viivaa alle. Tuossa on bokseri ja yksivärinen sinne 3 viivaa alle. Ja täällä on bokseri ja yksivärinen sinnekin 3 viivaa alle. Tänne jää nyt sitten oikeaan alanurkkaan yksi yksilö, joka on tuollainen bokseri ja kirjava. Siinä on siis molemmat asiat resessiivisinä. Se on resessiivinen homozygootti. Mutta se lukusuhde, joka näistä muodostuu, näistä genotyypeistä, on nyt sellainen, että täällä on näitä stringejä ja yksivärisiä 9 kappaletta. Sitten stringejä ja kirjavia on 3 kappaletta. Sen jälkeen on yksivärisiä boksereita myöskin 3 kappaletta. Ja sitten on tämä yksi kappale, joka on kirjava bokseri. Nämä kaikki alleeliyhdistelmät tässä nyt tulevat niin kuin tällain kyseeseen. No jos nämä lasketaan yhteen, niin siitä tulee 16 kappaletta näitä yksilöitä. Ja tämähän nyt on ilman muuta 16, koska täällä on 4×4 sukupuolisolua, jotka tässä risteytystaulukossa kummittelee. Tämähän on tämmöinen eräänlainen kertolasku. Ja nyt jos vastasi tulee tällainen lukusuhde, 9 suhde 3 suhde 3 suhde yhteen näistä jälkeläisten fenotyypeistä, niin se on merkki siitä, että 2 geenin suhteen heterozygoottista yksilöä on harrastanut sitä. Siinä siis äärimmäisen tärkeä tämmöinen lukusuhde puhelinnumero. Nyt jälleen hyödynnän täällä verkossa olevia materiaalejamme. Ja tämä tehtävä esimerkki löytyy kansiosta, jonka otsikkona on tavalliset dihybriditehtävät. Tehtävä kuuluu näin. Musta tasaväkinen korjaan. Musta tasavärinen nauta risteytetään ruskean laikukkaan kanssa. Musta ja tasavärisyys ovat vallitsevia. Seuraavaan sukupolveen syntyy musta tasavärinen, ruskea laikukas, musta laikukas ja ruskea tasavärinen vasikka. Selvitä vanhempien genotyypit periytymiskaavion avulla. Tätä tehtävää kun lähtee lähestymään, niin siinä heti kiinnittyy huomio siihen, että siellä syntyy 4 jälkeläisiä ja jokaista syntyy 1 kappale. Tämä on sellainen tieto, jonka perusteella voi jo arvailla, että hahaa, tämä kummasti tuo nyt mieleen sellaisen risteytyksen, jossa resessiivinen homozygootti risteytetään molempien geenien suhteen heterozygoottisen yksilön kanssa. Ja lähdetäänpä purkamaan vähän tätä tilannetta. Ensinnäkin täällä allelimerkintäosastolla on olemassa värigeeni, josta 2 eri geeniversiota, mustuus ja ruskeus. Ja siellä kerrottiin, että musta vallitsee. Se on siis dominoiva. Toinen geeni täällä on värin jakautumisen geeni, on tasavärisiä ja sitten on laikukkaita yksilöitä. Seuraavaksi näistä 2 eri geenistä voi ruveta miettimään geno- ja fenotyyppivaihtoehtoja. Ja nyt tässä tehtävässä seurataan 2 eri geenin periytymistä samanaikaisesti. Ja tuloksena syntyy 4 jälkeläisiä jokaista yhtä paljon. Tämä jälkeläisjakautuma on tyypillinen risteytykselle, jossa 2 geenin suhteen heterozygoottinen yksilö risteytetään resessiivisen homozygootin kanssa. Ja näin tästä risteytyksestä tulee sitten
juuri tämän meidän perusmallimme mukainen. Ja täällähän resessiivisen homozygootin sukusolujen selvittämisessä ei ole mitään ongelmaa, pikku n, pikku t sukusoluja sieltä tulee, mutta tältä heterozygoottiselta yksilöltä syntyvät sukusolut saamme sitten selville tämän pienen kätevän kikan kautta. Eli tehdään tuo nuolikuvio, jossa kummastakin värigeenistä tempaistaan nuoli vuorotellen aina kumpaankin kirjavuusgeeniin. Ja näin nuo neljä eri sukusolutyyppiä tuosta sitten nuolten perusteella selviävät. Ja näin risteytystaulukosta tulee perinjuurin tuttu. Ja kun vertaamme näitä jälkeläisiä niihin jälkeläisiin, jotka tuossa tehtävän alussa sieltä tulokseksi saatiin, niin tämä täsmää siihen ihan juuri niin kuin ennustettu on. Ja nyt tänne sitten laitetaan vaan vastaus. Risteytystaulukosta näemme, että syntyvä jälkeläisjakautuma vastaa tehtävässä annettua, tuloksena neljä eri jälkeläistyyppiä, kaikkia yhtä paljon. Ja olen tänne nyt pannut vielä huomioksi tämän asian, että nämä tutkittavat geenit sijaitsevat eri vastinkromosomeissa. Tämä on tärkeä tieto, koska meillä on sitten myös eräs dihybriditehtävä tyyppi, jossa ne eivät sijaitsekaan eri vastinkromosomeissa, vaan samassa. Mutta siitä ei vielä tässä vaiheessa tarvitse huolta kantaa. Seuraavana sitten marsutehtävä. Kyseessä on marsujen väriin ja karvan pituuteen vaikuttava geenipari. Marsulla musta on vallitseva ominaisuus valkeaan nähden ja lyhytkarvaisuus pitkäkarvaisuuteen nähden. Minkälaisia jälkeläisiä saavat heterozygoottinen musta lyhytkarvainen ja homozygoottinen valkea pitkäkarvainen marsu? Geenit sijaitsevat eri vastinkromosomeissa, eli kytkentäryhmissä. Tämä on sellainen uusi sana, mutta siitä ei tarvitse vielä olla huolissaan. No nyt kun lähdetään tätä tästä päättelemään, niin aloitetaan mekaanisesti. Sovitaan ensin allelimerkinnöistä. Sinä voit itse valita sopivat kirjaimet. Jos sulla on käsialassa sellaisia piirteitä, että tietyt aakkoset ovat pikkukirjaimena ja isona kirjaimena samannäköisiä, niin kannattaa valita joku muu aakkonen. Mutta mä olen nyt valinnut tähän M-kirjaimen värigeeniin ja P-kirjaimen karvan pituusgeeniin. Ja nyt tässä tehtävässä risteytys on jälleen tätä tuttua muotoa. Iso M, pikku M, iso P, pikku P risteytyy pikku M, pikku P yksilön kanssa. Koska nämä geenit sijaitsevat eri kytkentäryhmissä, siis eri vastinkromosomeissa, tuottaa tämä heterozygoottinen yksilö neljänlaisia sukusoluja kaikkia yhtä paljon. Resessiiviseltä homozygootilta sen sijaan syntyy vain yhdenlaisia sukusoluja, pikku m, pikku p. Ja risteytystaulukosta tulee meille tuttu ja turvallinen. Ja siellä syntyvät jälkeläiset näissä marsuissa ovat sitten mustia lyhytkarvaisia, mustia pitkäkarvaisia, valkeita lyhytkarvaisia ja valkeita pitkäkarvaisia. Kaikki ovat yhtä yleisiä. Ja vastaus. Risteytyksessä syntyy oheisesta risteytystaulukosta ilmeneviä jälkeläistyyppejä ja kaikkia yhtä paljon. Siis lukusuhteessa yhden suhde yhteen. Seuraavana on tehtävä, joka on tietyllä tavalla vähän käänteinen. Kerrotaan tiettyjä asioita ja pyydetään päättelemään genotyyppiä. Miten voidaan risteyttämällä osoittaa, mikä on kahta vallitsevaa ominaisuutta ilmentävän banaanikärpäsen genotyyppi, kun näitä ominaisuuksia säätelevät geenit sijaitsevat eri vastinkromosomeissa? Esitä ratkaisumahdollisuudet kirjainkaavioin ja perustele vastauksesi. Nyt tässä tehtävässä tulee esille se hilpeä piirre, että näillä genotyypeillä on aina vaikutuksia tietenkin noihin jälkeläisiin. Ja jälkeläisten perusteella voidaan sitten päätellä myöskin vanhempien genotyypeistä yhtä ja toista. Tässä siis pyydettiin selvittämään kahta dominoivaa ominaisuutta ilmentävän yksilön genotyyppi,
jollakin kekseliällä risteytyksellä. Ja tälle yksilölle on olemassa 4 vaihtoehtoista genotyyppiä. Se voi olla molempien geenien suhteen homozygootti, tai sitten se voi olla jompikumpi näistä tilanteista, joissa toinen on homozygoottinen ja toinen heterozygoottinen, siis tuollainen tai tällainen. Ja sen lisäksi yksilö voi olla myöskin kummakin geenin suhteen heterozygoottinen. Meille jo aikaisemmin tuttu resessiivinen homozygootti on hyvä toinen risteytyskaveri siinä mielessä, että se tuottaa vain yhdenlaisia sukupuolisoluja. Ja silloin aina sen kanssa risteytettävän yksilön genotyypit viime kädessä määräävät sen syntyvän jälkeläisjakautuman. Että jos toiselta yksilöltä tulee vain yhdenlaisia sukusoluja, niin jälkeläisjakautuma perustuu silloin tietenkin siltä toiselta yksilöltä tuleviin sukusoluihin. Ja nyt kun me nämä yksilöt risteytetään vastaavista geeneistä resessiivisen homozygootin kanssa, niin sieltä tulee aina hyvin tuollainen, sanoisiko lajityypillinen jälkeläisjakautuma. Kurkistetaanpa hieman. Tältä kahden geenin suhteen heterozygoottiselta yksilöltä tulee 4 sukupuolisoluja, ja kuten olemme oppineet, silloin jälkeläisjakautumasta tulee 1:1:1:1. 4 jälkeläistä kaikkia yhtä paljon. Sen sijaan, jos tämä yksilö on genotyypiltään tämmöinen dominoiva homozygootti, niin silloin syntyy jälkeläisenä vain yhdenlaisia sukusoluja, koska tuo yksilö pystyy sekin puolestaan tuottamaan vain yhdenlaista sukusolua. Iso A, pikku B. Tarkoitan iso A, iso B sukusolua. Resessiivisen homozygootin kanssa kun risteytellään, niin sieltä tulee vain heterozygoottisia jälkeläisiä. Eli perinjuurin simppeli jälkeläisjakautuma. Tämä on esimerkki siitä, että se kahden geenin suhteen dominoivaa ilmiasua osoittava yksilö olisi tämä. Jos sen sijaan se meidän tutkimamme yksilö olisi jompaa kumpaa näistä genotyypeistä, jossa toinen geeni on heterozygoottisena ja toinen dominoivana homozygoottisena, niin silloin jälkeläisinä syntyisi aina vain 2 jälkeläisiä ja molempia yhtä paljon. Näistä taulukoista ilmenee tuo asia. Et jos vedätte tuohon taas niitä nuolia näkyviin tällaiseen genotyyppiin, niin havaitsette, että se tuottaa aina vain 2 sukusoluja. Ja täällä nämä nyt sitten ovat. Se kumpaa ominaisuutta täällä jälkeläisissä ilmennetään sitten resessiivisenä, paljastaa aina tietenkin sitten tämän vanhemman genotyypistä tärkeän seikan, siis sen kumpi geeneistä on siellä heterozygoottisena. Ja siinä tämmöisen tehtävän ratkaisu, se on aika ovelasti muotoiltu, mutta kun siihen paneutuu ja ymmärtää sen, että näitä resessiivisiä homozygootteja kannattaa käyttää tämän tyylisissä tehtävänannoissa, niin kyllä se siitä ratkeaa.